aika mennyt koskaan palaa. Ei takaisin nää lehdet enää tuu. Ne aamu yöllä täytyi jakaa, ja tilaajatkin yhä harventuu. Sitten uudistuksen kynsiin joutui lehti, ja pienemmäksi vielä leikattiin. Sitä tilaajat ne monet sitten suuttui, ja lehden loppu vaan näin veikattiin. Nyt lehden jutut Seinäjokee viistää, ja vaasalaiset siitä vaikertaa. Isot pomot kaiken toki he kiistää, ja neuvoo avaruuteen muuttamaan. Täällä nähdä saat yli suuren montun, josta ennen ammattioppi haettiin. Täällä kaikki liiket vietiin sitten jouppiin, ja koulu vanhaan sitymarkettiin. Vaan eipä huolta, kansa paikan kiertää, ja hehtaarihallin rahat kuljettaa. Se lehden tilaajakin jo hiertää, kun Aallon keskus vain tangon nähdä saa. Ei postilaatikolla tarvi käydä, kun lehdet sähköisinä tuotetaan. Sillä kärpästä ei voi enää tappaa, eikä saunaa saada palamaan. Eikä saada palaamaan.